Tervehdys kaikille. Olen Ilkka Weinenberg ja työskentelen Tehyn edunvalvonnassa. Seuraavaksi käydään läpi ensihoitopalvelualan työehtosopimuksen neuvottelutulos. Neuvottelutulos saavutettiin 12. helmikuuta 2018. Neuvotteluosapuolina oli Tehy ja työnantajapuolta edusti Hyvinvointialan liitto ja Suomen sairaankuljetusliitto. Sopimuskausi on 1. helmikuuta 2018–30.4.2020. Neuvottelukierroksella sovittiin palkankorotuksista seuraaville sopimuskaudelle, eli kaikkien henkilökohtaisia palkkoja korotetaan ja lisäksi korotetaan työehtosopimuksen taulukkopalkkoja. 1.5.2018 palkkoja korotetaan 1,8% ja 1.4.2019 1,8%. Eli palkankorotukset on yhteensä 3,6%. Ja sitä voidaan pitää ihan hyvänä neuvottelutuloksena ottaen huomioon tämän neuvottelukierroksen yleisen linjan. Lisäksi työehtosopimukseen sovittiin tekstimuutoksia, eli sovittiin hälytysrahan korottamisesta 16,08 euroon, kun se aikaisemmin oli 8,75 euroa. Eli hälytysraha siis tuplaantui. Tämä edellyttää siis sitä, että työntekijä kutsutaan vapaa-ajaltaan töihin ja edellyttää sitä, että töihin saavutaan enintään 6 tunnin kuluessa siitä hälytyksestä. Työehtosopimuksessa sovittiin kuitenkin sellainen määräys, että yöaikaisia tunteja ei lasketa tähän mukaan, eli 22-06 väliset tunnit jää pois tästä laskennasta. Käytännössä tarkoittaa sitä, että hälytys voi tulla edellisenä iltana ja vielä seuraavana päivänä, kun tulee töihin, niin saa sen hälytysrahan, jos se hälytysaika on korkeintaan se 14 tuntia. Lisäksi, jos pitää saapua 3 tunnin kuluessa töihin siitä kutsusta, niin silloin sitä hälytysrahaa korotetaan vielä 50%. Työkyvyttömyyden todistamisesta sairaanhoitajan tai terveydenhoitajan antamalla todistuksella sovittiin silloin, kun kyse on enintään 3 päivää kestävästä poissaolosta. Työntekijän on kuitenkin tällöin työnantajan pyynnöstä esitettävä todistus siitä, että lääkäriaikoja ei ole ollut saatavilla. Mutta selvitykseksi riittää se yleinen tieto, että niitä lääkäriaikoja ei ole saatavilla. Eli jos on kyse vaikka siitä, että työterveyshuolto on terveyskeskuksessa, joka ei ole viikonloppuisin auki, niin silloin yleinen tieto siitä, että niitä lääkäriaikoja ei ole saatavilla, riittää. Työehtosopimukseen tuli myös suositus toisesta ruokailutauosta silloin, kun kyse on pitkistä työvuoroista, eli yli 11 tunnin vuoroista. Ja tällöin suositus on se, että annetaan 20 minuutin ruokatauko, joka on työajalla. Tämä ei ole siis sinällään kirjattu velvoittavaan muotoon, mutta tämä on suositus, jonka molemmat neuvotteluosapuolet on hyväksyneet. Luottamusmiehen asemaan tuli parannuksia, eli luottamusmiehiä voidaan jatkossa valita yrityksiin, joissa on 2 tehyläistä. Aikaisemmin tämä raja on ollut 5 työntekijää, eli tähän on tullut selvä parannus. Nämä muut luottamusmiehiä ja työsuojeluvaltuutettua koskevat määräykset tulevat terveyspalveluun työehtosopimuksesta ja käydään niitä vielä kohta tarkemmin läpi. Koeaika muuttui työsopimuslain mukaiseksi, eli työsopimuslakia on muutettu siltä osin, että koeaika voi olla enintään 6 kuukautta. Niin tämä muutettiin sen työsopimuslain mukaiseksi. Ja siitä on sovittava kirjallisesti. Lisäksi sovittiin 2 työryhmästä, eli ensimmäinen työryhmä selvittää sen, että ovatko yksityisen ensihoitoalan palkat jääneet jälkeen julkisen sektorin palkkauksesta.
Ja tarkoitus on se, että ensin selvitetään nämä palkkaerot ja sen jälkeen sovitaan niistä toimenpiteistä, millä nämä palkkaerot kurotaan umpeen. Tämä on sillä tavalla velvoittava määräys, että myös työnantajapuoli on sitoutunut siihen, että mikäli näitä palkkaeroja todetaan, niin silloin sovitaan näistä konkreettisista toimenpiteistä, että miten tämä palkkaero kurotaan umpeen. Lisäksi sovittiin toisesta työryhmästä, joka koskee paikallista sopimista. Eli tarkoituksena on selvittää hyviä käytäntöjä alalta ja selvittää myös mahdollisuuksia kehittää paikallista sopimista. Lisäksi sovittiin luottamusmiehen ja työsuojeluvaltuutetun asemaan parannuksia, eli luottamusmiehen ajankäyttöä lisättiin. Ja lisäksi sovittiin luottamusmiehen korvauksen korotuksia 3,6–5,5%. Luottamusmiehelle on jatkossa laadittava myös koulutussuunnitelma vuosittain, jossa käydään läpi ne koulutukset, mitä vuoden aikana luottamusmies käy läpi liittyen siihen luottamusmiestehtävään. Lisäksi todettiin, että luottamusmiehellä on oikeus säilytystilaan, esimerkkinä lukittava kaappi, jossa voi pitää sitten tarvittavia materiaaleja ja asiakirjoja. Lisäksi kirjattiin työehtosopimukseen se, että on oikeus käyttää työnantajan puhelinta luottamusmiestehtävien hoitamiseen. Käytännössä tämä usein tarkoittaa sitä, että voi käyttää sitä työnantajan matkapuhelinta. Tämän lisäksi työsuojeluvaltuutetun korvauksiin tuli korotuksia 3,6% ja työsuojeluvaltuutetun edustettavien määrän porrastukseen tuli vielä uusi tämmöinen alempi porras, eli riittää, että edustettavien määrä on 20, kun se aikaisemmin on ollut 30. Tässä lyhykäisyydessään neuvottelutulos. Kiitoksia.